5 vuotta tämmönen hias. Eikö se aika tyhjentävä? Mä oon 3 vuotta rakentanut hiaseen ja 2 vuotta ajanut sillä. Rahaa mennyt 10 000 ja aikaa 3 vuotta. Suunnilleen. Mä aloitin silloin, mä muistan tän silleen, että mä aloitin duunissa 2014, eli mä ostin siitä. Niin 2015 helmikuussa ostin tän. Ja eihän se lopu ikinä. Eli vuosi 2015 haettiin Lappeenrannasta tämmönen kaunokainen ja sitten heti ensimmäiseksi töikseen pistettiin se palasiksi ja ruvettiin tekemään korihommia. Niin, 2018 se oli valmis ja vietiin se American Car Show, jossa voitettiin pokaali. Oikein hieno pysti ja 250 €. Niin, eli auto valmistui 2018 ja sitten se vietiin heti American Car Showhun ja osallistuttiin nuori rakentaja kategoriassa kilpailuun. Sitten ei voitettu, mutta tultiin 3. ja ei tällä kertaa riittänyt ja siitä saatiin pikku pokaali ja pieni rahapalkinto ja mehän tuplattiin sitä saman tien. Sitten siitä seuraavaksi vietiin Nostalgia Car Showhun ja siellä se nyt oli vähän semmonen ruma-ankan poikainen jenkkiautojen joukossa, että vähän piristämässä tunnelmaa, kun muut oli vaan pelkkiä hot rodeja ja sit siellä oli tämmönen hassu hauska veikkeä ilmestys. Ja sit seuraavana oli Hema Show, joka sitten taas oli semmonen vähän niinku pienin noista kaikista ja semmonen maalaisnäyttely. Siellä paikalliset harrastelijat lähikylistä toi autoja sinne ja me käytiin sit siellä kanssa esittelemässä. Sitten sen jälkeen viimeisenä olikin Extreme Car Show, joka oli sitten kauden päätös. Sitten pistettiin talviunen. Niin, eli sehän tuli sitten siinä, kun mä en muista. Ei se tainnut hiasella, se oli joku vanha pakettiauto, minkä kyydissä vaan oltiin ja sitten mulle tuli semmonen ahaa, semmonen lamppusytty täällä, että mä haluan vanha pakettiauto ja sitten mä rupesin kattelemaan niitä. Ja pakko myöntää, että hienoin pakettiauto kyllä olisi ollut semmonen Glenbussi, mutta ne oli saatanan kalliita, että piti sit tyytyä tämmösen, mutta on tääkin nyt helvetin hieno. Siis tollehan se periaatteessa mun mielestä meni. Et mä halusin vaan hiasen ja sitten ideoitiin siinä, että mitäs jos tehdäänkin siitä varikkoautoja takaosaa, sängyt ja viihdekeskus ja työkaluja ja hienoja valoja. Niin, eli hienostihan tässä onnistui noin lamput ja mun mielestä toi pohjan ruostesuojaukset ja kaikki puhdistukset ja toki oli hyvä saada vahvistetut lehtijoukset taattiin. Sitten no maalipinta on kans ihan ok silleen eka kerta pohjatöitä tehdessä, mutta sitten kusahti vähän tuolta kyljistä noin korjauspeltien hitsaukset ja meni kylki silleen. Sillä. Ja sit sitä koettiin korjaa, mutta eihän sitä hyvä tullut. Harmittaa ihan kovasti. Eli autohan on muuten kestänyt hyvin, paitsi no ekan kerran kun lähdettiin ajamaan, niin meinas jarrut syttyy tulee ja sitten vähän perästä unohtui yksi pikku tiiviste välistä ja siellä sitten aakerit palskas ja vuosöljyä ja sitten sulakkeet on palannut jostain kumman syystä aina kun lähtee ajelemaan kylmällä koneella, niin saattaa räpsähtää yksi pääsulake poikki, joka sitten seuraavan kerran kun auton sammuttaa, niin sitä ei saakaan enää käyntiin, ellei vähän sulaketta. Perässä oli pari kiinnikettä vähän löysällä tuossa kun katsottiin, että se olisi saattanut sieltä jossain joku päivä, kaunis päivä lähtee irti ja muuten on toiminut aika hyvin.
Mikä vannoutunut Toyota-mies on, mulla oli yksi Seat. Tai on vieläkin. Ei sillä lähteekö Toyota siitä parhailla. En mä sit työkki sieltä äkiksi. Voisi se hienoa, jos se olisi vanhemman korimallin hiasakin. Semmoinen olisi varmaan ihan kiva. Nyt kun näihin hiaseihin on lähtenyt. Ei näistä ole pois päässyt. Ikuisesti mukana. Kyllähän tästä pikkupojastahan lähtee. Ja se väärin muista niin 89 heppaa. Ja 0–100 menee. Mä en ole ikinä 100 ajanut, eli ikuisuus.洒落た外面も見てほしいね。最新版のハイエース様だ。またまたお先に。Niin mitä helvettiä? Abortus missio. Ei mitään tulekaan. Ei oo joka pojalla. Mikä se kysymys on? Kun tää katkeaa aina, pitäis katsotaan itse uudestaan tommoseen niinku tarinankerrontamoodiin, että kuunnelkaa nyt kun Jami sieltä kertoo. Ja kiitokset vielä Top Shotille vakaajasta saadusta alennuksesta, niin saatiin tehtyä tämmönen video. Tai niin, mitä on sana?